ruokaa! B-R-A-T-Z! Brats! Oikeita Brats-tyttöjä ollaan me! Hei! Sun maito. Äkkiä! Oh, oh, oh.
kyllä tarvitsit kurahaalarin. Hyäk! Et kyllä koske muhun. Nyt mulle riittää. Miks aina mun päälle? Oikeesti! Sotkis vaan omat vaatteensa edes joskus. Oh, moikka vaan! Pipi ja Popi! Miten te tänne pääsitte? Kiitti avusta, Hauveli! Nyt teidän on mentävä omaan koppiinne. Hei, mä oon valmis! Vauhtia! No joo! Tulkaa! On jo myöhässä! Saipas sut! No, sä taidat olla Popi! Pysyhän siellä, Poppe, kumpi nyt oletkaan. Me mennään nyt senkin etana. Odottakaa mua! Mä tuun! One is better with two. Check the babies. There's nothing we can't do. We're so in the groove. That's the truth. We got it going on now. Push it to the limit. Give it all that we can. Give it all the crew. You know we're so much more when we're all together. No, mitä nyt? Ei mitään. No hei, jatka laulamista. One is better with two. Check the babies. There's nothing we can't do. We're so in the groove. That's the truth. We got it going on now. Push it to the limit. Give it all that we can. Give it all the crew. You know we're so much more. When we're all together, we can do anything. Hei tytöt, minun lempinelikkoni. Chloe Söpöliini. On Jasmin. Hupsis. Sinäkin olet söpö, Chloe. Mitenkäs haava, Sasha? Se on mulla. Niin toki. Kaikki hyvin? Olisitteko tänään pikku apulaisiaan ja pitäisitte täällä paikat kunnossa? Totta kai, neiti Kapanen. Pikkuiset kullan nukkuni! Muistakaa hyvät käytöstavat! Tulkaa mukaan! Ettekö halua pitää hauskaa? Kiitti vaan, mut neiti Kapasen jahtaaminen on jo ihan liian vanha juttu. Ollaan jo ohitettu toi ikä. Hei, hyvin sanottu. Täällä ostarilla on jotain paljon jännempää. Mekö? Mekin, mut tarkoitin kylläkin karaokekisaa. Siis ihan tosi siistiä ja voittaja saa rahapalkinnon. Sehän on ihan tosi mahtavaa. Voitaiskohan me voittaa? No onko ruoho vihreetä? Me jos ketkä. Meillä on kykyä, näköä ja lahjakkuutta. Se oli vahinko. Varmaan juu. Oikeesti, en erota haavoja toisistaan. No, sä ootkin pönttö ja vastuuton ja ajattelematon. Ja oikeesti tuhma. Ite oot. Ja vielä komentelijakin. No. Titta, Noora, ette saa puhua noin toisillenne. Niin, älkää riidelkö. Mutta arvaa, mitä toi teki. Avakassi. Se toi mun pennun ostarille. Söpö!
Kaikkihan siitä tykkää. Kyse ei ole siitä. Pentu joutuu pulaan. Mä kerron kyllä neiti Kapaselle. Voihan se leikkiä meidän kanssa. Usko vain tittaa. Pennun täytyy olla turvassa. Tänne se hauva. Niin, Noora. Pentu ei ole vielä. Sisä siisti. Öpi, tänne! Miksi päätit sen? Se teki lätäkön! Aika! Tytöt! Jade, sattuiko sinulle vahinko? No, joo, neiti Kapanen. Tulehän, minulla on tuolla jumppahousuja. Älä huoli, kulta. Kaikillehan niitä vahinkoja sattuu. Juurihan minäkin nauroin tässä eräänä päivänä niin kovasti, että kerta kaikkiaan täytyy myöntää, että Hukkasit sen! Se oli vahinko! Eikä ollut! Myöhästyi! Voit Pepin tänne! Ja kaikki ihan tarkoituksella! No niin, tytöt, nyt hiljaa! Mutta istukaa! Voi kamalaa, pikku pentu parka! Eksyneenä! Mitä vaan voi sattua! Joku on napannut sen, se voi olla juuttuneena hissiin, tai sit joku ilkiö on voinut viedä sen! Seis! Lopeta toi! Oi, anteeksi. No, meillä on tässä ongelma ratkottavana. Kuulkaa, se pentu on löydettävä. Me ollaan jumissa täällä. Ollaan vai? Kuulkaa, me hoidetaan tää homma. Mennään ulos. Mennään ulos? Miten? Palloja. Punaisia, sinisiä, keltaisia, ne vierivät penkin alle. Taasko palloja? Ei, tällä kertaa katosta putosi pikku lapsi. Lapsi? Tipahti ihan tyhjästä. Katso toinenkin. Aivan niin, tietenkin. Katsokaa nyt, hän menee tuolla! Näen hänet oikein hyvin. Palloja, kissoja, lapsia, kaikki näkyy. Muuten, kauneushoitolasta saa tänään ilmaisia stressin poistohierontoja. Minä en ole seonnut! Tämä paikka on...
Kaikenlaisia kahjoja sitä on. Oh! Oh. Hieronta. Sinne ja heti. Tää paikka on ihan valtavan suuri! Pepi voi olla ihan missä vain! Tunnemme paikan. Oli missä vaan. Löydämme sen. Niin, tää on meille kuin toinen koti. Vauhtia nyt, tytöt, vaikka ollaankin pieniä. Tämä on meidän valtakuntamme! Missä piileskelette, tytöt? Kullanmurut, älkäähän heitelkö tähän suuntaan. Feels like a game. 'Cause when you think you've caught me, I slip away. I guess you're just too slow. Can't you find me? Liian nopea mulle. Ei löydetä sitä ikinä ja Ope tajuaa, että me ollaan karattu ja me saadaan rangaistus. Ja meidän maine on mennyttä, meidän nimet on vedetty lokaan. Me ei olla enää esikuvia ja... Chloe, lopeta toi valitus. Mutta mitä me tehdään? Kuule Chloe, syö välillä jotain. Hei, hei, hei! Se on Pepi! Mä hoidan tän. Sun ei voi luottaa. Häh? Loukkaavaa! Älkääs hätäilkö, pikkupennut! Voi kamala! Se on toi! Siis kuka toi nyt on? Sanotaan nyt vaikka, ettei ainakaan mikään eläinten ystävä. Tää on mun koira. Se ei oo sun. Ei tosiaankaan. Vaan mun koira. Ha, todista se. Todista? No, siis Ettekö pysty, pikkutirput? Siis se on mun. Mut oikeesti se on mun. Mä vannon. Anna se takaisin. Joo, jos sä niin haluat. Brillia! Lopeta toi rimpuilu!
Oikeastaan onkin ajatellut myydä sen. 50. Mitä? Niin, 50 ja se on teidän. 50? Mistä me muka saatais niin paljon? Viittikää vähän vilkasta ympärillenne. Karaoke-kisa. Voittajalle 50. Pikkuneiti Itkupilli hän voi osallistua. Sitten hän voittaa kisan. Tai siis sun on parasta voittaa se. Tai muuten tää on mun. Tuuhan rakki. Siis rakki? Niin, rakki. Sopiva nimi tälle. Älä satuta sitä! Ihan sama. Näkyillään pirpanat. Mä haluun mun koiran! Hei, lopeta jo, Titta! Toi ei nyt auta! Jaa, kotona se tepsii. Mulla on idea! No minkälainen? Noora voittaa karaoke-kisan, saa 50 ja antaa ne ilkiölle. Ja sen on pakko palauttaa Pentu. Niin, mutta niinhän se just sanoo. Ei Noora voi voittaa. Se mutisee ja tutisee niinku aina kun se on hermostunut. En voi sille mitään! Oi, Pentu Parka! Se ilkiö kohtelee sitä varmaan huonosti! No, mähän käskin sua jättämään sen kotiin. Miks et voi myöntää erehtyneesi ja pyytää anteeksi? Tytöt, hei! Mulla on idea. Mikä? Ansaitaan ne 50. Ei sitä tyyppiä kiinnosta, mistä ne rahat tulee. Totta. Sehän haluu vaan ne 50. Höpö, höpö. En kyllä maksa sille tyypille senttiäkään. Just niin. Meidän täytyy keksiä jotain muuta. Mut mitä me muka voitais? Se on meitä isompi. Ja ilkeä. Pelkäättekö te sitä poikaa? Se ei oo poika, vaan hirviö. Roma hirviö. Kaikki hirviöt on rumia, senkin Pönttö. Älä hauku! Luovuttaminen se vasta Pönttöä on. Niin, ette vaan myönnä totuutta. Selvä, tehkää kuten tahdotte, niin mekin teemme. Shasha! Ei, jos ne on olevina niin superfiksuja, todistakoon sen sitten. Selvä, sopii. Selvä. Mahtavaa. Hyvä, kiva. Se koiran kaappaaja saa vielä katua tekoaan. Se on mun nenä! Samat sanat! Hei! Läsin kolikon! Voi kun mahtavaa! 10 senttiä! Mennään eteenpäin! Ota vasen! Vasen? Mä sanoin... Ei! Se toinen vasen! Tarvi pillastua. Kun mä lähdin, opettaja oli pehmolelukasan alla liimautuneena kiisselillä lattiaan. Meillä on varmaan jo se 50.
sitten läjäytetään nämä rahat pöydälle toisten eteen. Kädet kohti taivasta. Kymppineliä. Joo, sain koodin 648 ongelmia ostarialueella. Kuitti. Päivää, herra vartijasetä. Pysy siellä. Tarvii ehkä taustatukea. Teillä on oikeus pysyä vaiti. Mut ei oo päikkäriaika. Hei, paljonkohan tässä on? Ei hänen olisi tarvinnut suuttua. Me löysimme rahat ensin. No niinpä, mut olihan se kauhea kasa rahaa. Homma selvä. Kaikki on nyt kunnossa. Ihan yksi hoidi, ihan kaiken. Vaikka leppani vähän hantti. Herra... No onhan näitä tässä nähty. He ovat nyt tällä hetkellä telkien takana. Anteeksi... Hups. Oi, sori. Joo, joo. Käydä sen vilkaisemassa. Kuittaan. Miten voin auttaa, neiti? Halusin vain kiittää, kun toitte heidät takaisin. No eipä mitään hätää, neiti. Tein vain työtäni. Tämä on, katsokaas, hommani. Kun työ kutsuu minua, minä vastaan. Niin, kiitos oikein paljon. Siis minä... Siis? Takaisin sorvin ääreen. Sitä juuri olin sanomassa. Vielä luovuttaa. Kyllä me vielä löydetään se hauveli. Me etsitään sitä sun kanssa. Yritetäänkö vielä? Totta kai. Sit mentiin. Yli. Se ei olisi ollut noin hieno. On silti viidentenä listalla. Mä osaan paremmin. Ootko ihan seonnu? 50 vetoa. Kiinni veti. Mikä nuija? Ah!
klassisenkin kakara! Mieluummin vaikka syön pinaattia. Mitä sä oot tehnyt Pepille? Pepi! Hei! Sä oot mulle jäätelön velkaa! Muista se! Hei! Teidän vaippapöksyjen on paras varoa! Kertakin vielä, niin saatan vaikka suuttua. Ja sitä te kuule ette halua nähdä. Karaoke-kisaan on enää pari tuntia. Toivottavasti sun siskos availee jo ääntään. Hei, en arvannut, että sä tarkoitit ihan oikeesti 50. Mun viikkoraha on pelkkä vitonen. Katsokaa, kisa alkaa pian. Kohta on mun vuoro. Mut en voi laulaa. Mitä oli oikeassa. Esiintyminen pelottaa mua. Mä tärisen ja hermoilen ja kaikkea. Mua pelottaa. Voi Noora, älä huoli. Me kyllä keksitään jotain. Arvoisat lemmikin omistajat, pesemme koiranne ja kissanne puudelinne puhtaaksi vain 5 €. Rauhaikaan jo! Kohta mäkin tarvin kylvyn! Pesisitkö Minervan? Tottahan toki! Oo, se on niin söpö! Tänne päin! Chloe! Chloe! On täällä! Ootko kunnossa? Saipas! Mitä nyt? Seuraava asiakas! Oho! Mitähän rotua tuo on? Joku minikoira. Ei Minerva ole suikaa koira, vaan ihan eri eläinlajia. Tarkemmin sanottuna rotta. Liikkumatta! Ja pudottakaa eläimenne! Sen tyypin kannattaisi mennä karaoke-kisaan. Sillä on nimittäin tosi kantava ääni. En tajua, mitä pahaa me tehtiin. Siis mehän tehtiin maailmasta tuoksuvampi paikka. Kiitos, kun löysitte heidät. Jälleen. Teen vain työtäni, neiti. Selvä, joo, ei hätää. Kaikki kunnossa. Oon maaskassa.
En ymmärrä, miten he pääsevät ulos. Halo, meidän täytyy nostaa alueen turvallisuustasoa. Lapset karkailevat tarhasta ja juoksentelevat ympäri ostaria. Se täytyy kitkeä heti alkuunsa, juuri ja myöten. Onko selvä? Kiitos. Kuittaan. Juu, näin on. Eivätköhän lapset pysy aisoissa? Minä tosiaan toivon niin. Minä myös. No, siis. Anteeksi, herra. Niin? Mikä on nimesi? Mursu. Mursu? Kalevin Mursu, neiti. Kalevi, voisitko sinä tulla vartioimaan sitä karaoke-kisaa tänään? Jaa, vai karaoke-kisaa? Luulen tosiaan, että se olisi tarpeen, eikö niin? Kyllä, aivan. Oi ei, no kiitos taas. Kyllä me oikeasti jotain keksitään. Tai ainakin leikisti. Miten me voidaan keksiä jotain leikisti? Se on sitä mielikuvitusta. Äiti sanoo, että mulla on sitä ihan liikaa ja aion käyttää sitä. Ruuat, eikä sekään riitä sille. Se laski laukun maahan. Tämä on tilaisuutemme. Täytyy kiinnittää kaverin huomio muualle. Olisiko jotain ideoita? Oota hetki, mä mietin vähän. No? Saisko miettiä toisenkin sekunnin? Kärsivällisyys ei ole paras puoleni. Seis! Titto! Mikäs? Hei!
Sen tonnikalarullan. Yksi tonnikalarulla tulee. Mun neiti, ilman kalaa, kiitti. Tulinen tonnikalarulla ilman tonnikalaa. Joo, ja sen sijaan haluaisin maapähkinävoita ja jotakin hilloa myös sinne väliin. Paljon. Tykkään hillosta. Ja suklaata kans. Tuleeko muuta? Kyllä, kiitos. Ota rulla pois ja tilalle karkkeja. Vaikkapa hedelmäkarkkeja. Okei, paljonko meillä on? En oo hyvä laskemaan. Luulen, että ehkä noin pari euroa. Karaoke-kisa alkaa ihan kohta! Varosuunnitelman aika. Onks meillä sellainenkin? Se on, että Noora voittaa kisan ihan sata varmasti. Mutta miten? No, sulla on tosi upea ääni. Täytyy vain vähän ehostaa sua. Se nostaa upeustasoa. Siis toisin sanoen on tehtävä täysin stylaus. Väistäkää vähän. Tää on niinku just mun homma. Oi, ootko kunnossa? Hei, tänne se! On. Toi on vaan mun isosisko. Ja myös ihan oikea muotijumalatar. Ei, kun mun ilkeä isosisko. Se voi olla super ilkeä, mut sillä on super tyyli. Toi väri on täydellinen. Onko? Tarvitaan vähän enemmän väriä. Okraa tai turkoosia. Turkoosia? Ei! Se on jo vanhanaikaista. Hei! Kyllä se mulla ainakin toimii hyvin. Paraskin sanomaan. Eilenkin puit pöksys jalkaan väärinpäin. Siinä meillä on oikea muotiguru. Vauhtia! Tänne se! Hirvi on kannoillamme.
hard to get it all together when you're in a rush. Tick tock on the left, tick tock on the right. I think you're almost out of time. Sparkle dazzle all the way. Just a couple more minutes till you're on the stage. Mirror on the left, mirror on the right. You're looking like a star and you're ready to shine. Sanoisin pelottava. Loistavaa! Pepi! Pepi, peistä!
En ole varma, pelastaako laulukaan sua ton näköisenä. Piski taitaa olla mun. Näkyillään taas. Halo, nappasin kovis vaavin. Söpön, mutta vaarallisen. No, unohda se söpö. Tuon hänet sinne. Ette ikinä ehdi stailata häntä uudestaan ennen kisaa. Totta. Hän näyttää ihan joltain uitetulta rotalta, jolla on tosi huono päivä. Piristykää, kullannuput. Oletteko unohtaneet karaoke-kisan? Tulkaa, se alkaa pian! Joskus laulaminen voi haihduttaa murheet. Kuulkaahan. La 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 la. Lapset, lasit takaisin, kas kun Ope ei näe kunnolla ilman niitä. Kiltit, kiltit. Hei! Antakaa silmälasit takaisin. Heti! Voi kiitos, Titta. Mennäänpä. Karaokeen aika. Kuules, Titta, kiinnostaisiko sinua olla Open pikku apuri täällä päiväkodissa? Sinulla on näemmä todellisia lahjoja. Hei, opettaja, odota! Mitä? Mikä hätänä? Noora ei voi esiintyä tuon näköisenä. Hän ei voi voittaa. Höpsistä keikkaa. Tuomarithan kuuntelevat laulantaa. Ei heitä kiinnosta, miltä Noora näyttää. Oi, hyvänen aika. Mä kastuin. Jahas. No, ei välitetä. Neiti, antaa olla. Ei sieltä löydy sopivia vaatteita. Valmistauduhan perumaan sanasi. Tadaa! Eikö? Selvä. Ei onnistu. Sen täytyy olla jotain tosi käheetä, jossa on stailia ja sellaista. Käheätä? Stailista? Olisitte heti sanoneet. Eikö käy? Tuoko muka? Kerta kaikkisen ehdottoman 100-prosenttisen varmasti joo! Upeeta, opettaja! Ope, sä oot paras! Mikä tyylitaju? Toikee, toikee tähtäinen, iltaisin sua katselen. Jou, toikee, toikee tähtäinen, se kun tuikit, baby, mä pyydän sua. Toikin tähti, kun linnut lähti, tuikin rohkeasti sä vaan välkyn välillä. Välkyn, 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 sä aina mulle oi tähtäinen. Tuolla se on! Noora, on sun vuoro! Anna palaa! Noora, sä oot ulospäin pieni, mut sun sisällä on iso ääni. Päästä se ulos! Joo, anna mennä! Tsemppiä, Noora! Sä paras! Näytä niille! Titta, ei ollut tarkoitus tuoda Pepiä tänne. Anteeksi, että on näin pönttö, sisko. Laula, Noora, nyt! Aloita, osaat kyllä. Kun... Kuulehan, täytyy laulaa vähän kovempaa. Kun... Näin... Voi ei... Tää on kaikki mun syytä. Mä oon ainakin sanonut Nooraa ja ollut sille ihan tosi ilkeä. One is better with two. Check the baby. There's nothing we can't do. We're so in the groove. That's the truth. We
got it going on now. Push it to the limit, give it all that we can, give it all the crew, you know we're so much more. Katsokaa, miten kiva niillä on, kun eivät tappele. Niin. Vähän niin kuin me. Silloin, kun ei tapella. Oot oikeassa. Me ollaan yhdessä tosi hyvä tiimi. Sori, kaverit. Anteeksi, kaverit. Jos oltaisiin toimittu yhdessä, oltaisiin jo saatu Pepi takaisin. Jos vaan päätetään, pystytään mihin vaan. Mut vain silloin, kun tehdään yhdessä. Joo! Mitä sanotte, tytöt? Ei kun me! Huomenna on syömiskilpailu. Saatte voittaa senkin mun puolesta. Oi ei, tää ei lopu koskaan. Toi jatkuu ikuisesti. Me ei saada enää koskaan rauhaa ja täytyy aina vaan tienata ja... Nyt riittää. Siinä sun viisikymppisesi. Pepi tänne ja heti. Sen kun otat, rakkis. Se haiseekin. Ei! Ensiksikin. Nimi on Pepi. Toiseksi, se ei haise. Sä haiset! Ja lopuksi vielä, älä unta näe! Mitä unta? Ne rahat ei oo sun! Noora, mitä sä... Sä olit oikeassa! Ei saa alistua kiusaamiseen! Se vaan jatkuu ja aina vaan pahenee! Hei! Nyt riittää senkin! Mä varoitan sua, ilkiö! Onko Noora seunnut? Voita itse palkintosi! Ai, unohdin! Ethän sä siihen pysty! Sä et osaa mitään muuta kuin kiusata pienempiäsi! No, jaa. Mä otankin tän elukan
Ja sit vaikka häivy! Sen kun vaan! Jos uskallat! Oikeesti hei, nyt täytyy toimia yhdessä! Mut vielä hymy tyytyy! Peittasiko pikkuruinen koiran pentusot? Hä? No oikeesti mä inhoon tota elukkaa! Arvaa mitä? Sekin inhoaa sua! Eikä se ole ainoa! Meitä on monta, joten pysy poissa! Me pysytään täällä! Ja kasvetaan koko ajan isommiksi! Päästäkää mut pois! Äiti! Sain sut takaisin! Me yhdessä siis. Voi kultaseni, joko taas sattui vahinkoa? Tulehan tänne. En se mä ollut, vaan Pepi. Ihan totta. Tuota, kuka? Meidän koiramme. Jopas nyt. Onpa pirteä pikkupentu. Oliko hauvalla hauska päivä? Kuulehan sinne neitisseni. Te olette parkettien kuningatar. Ai Kalevi, olet niin kohtelias. Sano vaan Henrietta. Selvä, Henrietta. Arvaa, kukas tailataan seuraavaksi.